Ala-asteen tokasta luokasta se lähti laskuun. Ei jäänyt mitään päähän, ei jäänyt oppitaskuun. Melkein ehdot patikasta sain vaikka kuinka yritin. Säälistä läpi pääsin, siitä kiitän vieläkin. Kone käy, mut ohjaajaa vaan ei näy. Pitkät piuhat, pitkä eteinen, takaa tyhmyyden. Kone käy, mut ohjaajaa vaan ei näy. Jos on matot rutussa vintillä, ei tunnelista valon häivää näy. Näin jälkeenpäin kun funtsii, ois muutakin voinut tehdä, kun vain bändien logoja penaaliin tunnilla töherrellä. Sama pää, kesät, talvet ei muuksi muuttuu voi. Hyvä on silti olla aina kun heavy musa soi. Kone käy, mut ohjaajaa vaan ei näy. Pitkät piuhat, pitkä eteinen, takaa tyhmyyden. Kone käy, mut ohjaajaa vaan ei näy. Jos on matot rutussa vintillä, ei tunnelista valon häivää näy. Et sä sinne voi. Pistelit sitten mun torniin poskes. Kyllä osaat yllättää takaa. Hyvä. Tornilla kyllä onnistuu. Hei miksi? Et sä voi mun hevoseen koskea. Okei. Mä yritän jatkossa pysyä mun omissa nappuloissa. Hei, älä syö mun kuningatarta. No ei tässä mitään naisia tarvita. Kohta tulee nyt. Hei! Shakki Matti! Revis siitä, Urpo. Miten se taas kävi näin? No, se nyt on vaan tämmöstä synnynnäistä. Tämä on aika lailla tämmönen luontainen pelimies. Niinpä niin. Joka tuli! Hei, kuunteles tätä mun tekemään runoa. Oi Mari, tulisko meistä pari? Kun hymykuoppasi näen, mä rakastun yhtenään. Joo, aivan hyvä, mutta unohtuiko sulla toi possessive pronominin käyttö tossa? Ai, niin joo. Kuules Miksu. No. Ei kuule kiinnostais enää tää koulun käytiin paskaakaan. Ei kyllä vittu niin. Ei, mennyt aivan
Sanotaanko suoraan, että perseellä? Niin. Kato, Marjan tuolla. Ho. Huudanko mä sen tänne? Ei, älä. Kyllä mä hoidan. Sä hoidat. Hei, Mari! Miten jos tänä iltana mentäis meille vähän ja... On pelimies, kova kuntoinen, tahdon voittaa. Huhhuh. No, ei sitten. Parempiakin löytyy. Saakeli mikä M. No on kyllä. Ei tuu mitään tästä. Ruvetaan painaa. Hoho, syön sinut. Maistuu melkein yhtä hyvältä kuin opettajahuoneen pullat. Sitten sä teet, miltä ne maistuu. No, on tullut käytyä siellä joskus ennenkin. Se oli viuhahdus, karmea öinen tosi viuhahdus. Nauranut en, se oli viuhahdus. Yössä vain paljas pylly juostessa hylly, kun mä viuhahdin. Onko kutteja missään kertaa? Nämä on hyviä nämä. Haluan tulla. Mä olin paha keksi. Nämä on niitä potsakeksia. Nämä on niitä potsakeksia, ne on tosi hyviä. Onko? Maista. Nyt meille sieltä jääkaapista ruokaa. Syömpä oikeesti tästä ruokaa. Mulla on kyllä hyviä. Haettu mulle kahvi. Täällä on jäätely. Voi hyvänen aikaisen. Täällä on näkyvät Nyt sä nähnyt kahvi. Voitko ensin valtaa? Hyviä keksi. Oh. Nyt mä käyn. Jei! Pyry! Jumalauta! Taas oot vittu myöhässä. Sori, ei se mikään mun vika. Eikä kenen vika. No, mulla nyt on vaan kaksi tämmöstä vähän pinttynyttä tapaa. Toinen on tää myöhästely ja toinen on kyllä sitten se, että mä en ikinä jaksa lukea mihinkään kokeisiin. Jotenkin aina unohtuu. Niin. Sitten unohtuu. Niin no. Kyllä mä muistan, kun Tuomiksi vaan aina vähän läksytti noista asioista. Niin, ne oli hyviä aikoja ne. Sing, sing, sing is gone. Kaikkien Se on tuommoista semmonen homma, kun huomenna se koe ja kun on tällä illalla olisi sitten vähän muuta tekemistä. Ei kai se millään haittaa, että jos koe menee huomenna vähän huuhuu. Rautaneito on aina vanha perinteinen hyvä tällainen niinkö muistinvirkistäjä, eli jos ei oikein millään muista, että minkälaisia kerettiläisyyksiä on tullut tehtyä tai suhtaan päästettyä, niin pistetään potilas semmoiseen metallikaappiin, sitten on metallia totta kai, että lämpö nousee sisällä riittävän korkealle. Ja kaapin sivuseinistä pistää muutaman sentin välein teräviä piikkejä, takaseinästä teräviä piikkejä. Ja kun potilas menee seisomaan sen kaapin keskelle, niin ne piikit vastaa sillä kauttaaltaan sekä käsiin että selkään. Ja kun se piikeillä varoitettu ovi läimätään kiinni, niin kaikki ne piikit sitten painuu ihan kehoon. Ja siinä kun vaikka 3 päivää seisot ja et pysty nojaamaan mihinkään päin nukkumaan, niin siinä oppii muistaa vaikka saksan kielen vahvat merkit, jotka koskaan saksaa opiskella.